No niin, tervetuloa seuraamaan jälleen kerran Terapia-eläin-podcastia, missä me käsittelemme asioita laidasta laitaan vakavuudella ja huumorilla. Tänään meillä on aiheena työttömyys ja työvoima, ja mä otan heti tähän alkuun tällaisen pienen historiikin, ja mä unohdin mainita, että Marko on siellä luurin päässä. Ihan vittu. Hyvää päivää. No niin, nyt mä voin jatkaa tämän lyhyehkön historian. Eli me käsitellään tänään tosiaan työttömyyttä ja työvoimaa, ja me ei pelata mitään maahanmuuttokorttia tässä, tai tavallaan me pelataan, mutta me pikemminkin syvennytään siihen varsinaiseen ongelmaan, sillä tämä työllisyys ja työttömyys, tämähän on vanha ongelma, eli otetaan pientä historiaa tähän. Eli jo aikojen saatosta, kun ei ollut liittoja, niin työnantajathan käytti työntekijöitään hyväkseen ihan niin kuin tosi surutta. Tästä hyvä esimerkki Fordin tehtaalla, kun sinne meni liitosta miehet ensimmäistä kertaa, niin nehän ajettiin pois ja ne saivat turpaansa. Ja sitten tästä tuli sitten vähän juttua ja sitten loppujen lopuksi Ford joutui sitten myöntymään siihen, että kyllä, työntekijät saavat mennä liittoon, milloin työntekijät saisivat vasta näitä oikeuksia ja niin edelleen. No niin. Tästä on sitten jo aikaa, mutta ihan palataan tänne meidän Suomen maahan, niin täällähän on työnantajat käyttäneet hyväkseen sitten kaikkia porsaanreikiä, mitä vähänkään. Ei tietenkään kaikki työnantajat, mutta jotkut, sanotaan näin. Ensiksihän täällä oli näitä, kun oli työharjoitteluita, niin sehän oli helppoa. Työnantajat otti työharjoittelun porukkaa, ja sikko niitä ei tarvittu, ne potkittiin pois ja se otettiin taas porukkaa. Se oli vähän niin kuin sellainen, että joo, tässä on mahdollisuus päästä töihin, mutta tuut nyt ensiksi tänne ja niin katsotaan. No sikko sä menit, no et sä saanut sitä paikkaa, mutta tämä oli sellainen helppoa, että sitä uutta tuo harjoittelupaikkaa, niin sitä oli vaikea löytää, koska kaikki otti, koska sä olit melkeinpä ilmaista työvoimaa koko ajan. No niin. Ja toi, no, sit hallitus pisti tähän pienen topin, että ei pysty enää tekemään tämmöstä ihmeen sohlaamista. No, sitten tuli näitä yhdeksän päivä näitä hienoja työkokeiluja. Ja no, me ei mitään, sit käytettiin näitä hyväksi, että kun sä sait 9 euroa päivää, sä menit vähän työharjoittelemaan sillä, niin näitä otettiin. Mut ei otettu ihan niin paljon. Sitten tämä muuttui taas pelkäksi työkokeiluksi, mitä sitten käytettiin hyväkseen, ja sitten taas pistettiin vähän toppia tähän. Ja nyt tällä hetkellä meillä on tämä halpatyövoima, eli siis kun Sanna, sairaanhoitaja, haluaa päästä töihin, niin mieluummin haetaan se Filippiineiltä se toi sairaanhoitaja, koska sillä on, ja minä nyt lainaan hallituksen tai sanoja, koska parempi työmoraali. Ja jos minulta kysytään, niin ei tässä ole työmoraalin kanssa mitään tekemistä, vaan tämä on se iän ikuinen asia, mitä on aina ollut, eli se on halpa työntekijä, sille ei tarvi maksaa kauheasti tai mitään, ja sitä voi polkea, koska suomalainen on siitä paskamainen työntekijä, että se tietää oikeutensa, se voi kuulua johonkin liittoon, ja se on kallis työntekijä. Mutta tämä oli tällainen lyhyt historia, mä heitän pallon nyt Markolle, mikä kertoo nyt sitten oma kokemuksensa tästä työttömyydestä ja työvoimasta, eli työkkäreistä ja niin edelleen. Ole hyvä, Marko. No joo, nyt on aika iso pala kakkua kyllä tässä edessä jälleen, että Rupesin ensimmäisenä miettimään tuommoista, kun sä puhuit tuollaisesta vähän niin kuin kieroilusta, mitä tää meillä harrastetaan, niin mä kuulin tähän liittyen juuri tänään, kuinka, mä nyt sanon suoraan Keskolla, on varmasti, tai tiedät kyllä, jos vähän viittiin seurata, niin että on taas tulossa toi hyvä tulosvuosi Keskolla, ja ne jakaa tämmöisiä pienimuotoisia palkkioita sitten työntekijöille ja kaikille. Ootko kuullut, Markus, tämmöisestä? Juu. Okei. Ja toi nyt päästään se mielenkiintoisen juttu, että millä pystytään vähän niin kuin kieroilemaan tämän niin kuin näiden pienien
palkkioiden suhteen sitten työntekijöille, kun myyjillehän ei tarvitse maksaa tätä palkkiota. Niin, mutta varastotyön tekijöille kyllä täytyy, niin kun Kesko ottaa työntekijöitä, niin varastotyöntekijä tekee varastotyötä, mutta hänen ammattinimikkeensä on myyjä. Eli hän ei saa silloin sitä palkkiota. Mulla tuli vaan tämmöinen asia tästä niin kuin mieleen, tämmöisestä kieroilusta. No joo, mutta työttömyys, sitä on ollut jo kauan aikaa, niin kuin sanoit, ja saatiin ammattiliitot. Mä en edes tiedä, mulla olisi pitänyt lähteä tätä ammattiliittoasiaa vähän selvittää ennen tätä puhutelua. Tää on tästä podcastia. Mutta ilman ammattiliittoja, niin meillä ei olisi tällä hetkellä mitään ruokataukoja, ei edes vessataukoja, tupakkataukoja, ei olisi mitään lisiä, ei mitään. Et vaikka ammattiliitoista puhutaankin, että ne ui rahassa ja ei anna rahaa ja ei anna apua, mutta kannattaa vähän miettiä, lähteä vähän selvittää, mitä siellä taustalla on. Ja itse olen kuulunut muutamaakin eri ammattiliittoon, niin en lähde niistä nyt sen enempää puhumaan. Ja olen kyllä saanut niistä yleensä paljon apua itselleni. Ja olen nähnyt hyvin läheltä aika kovan riitatilanteekin, jossa voittaja oli sitten yksi läheinen henkilö. Mutta joo, työttömyys sitten itse on ollut työttömänä 2000-luvulla, 90-luvun lopulla muutamia kertoja. Oikeastaan mä en oikeastaan tiedä tänä päivänä enää ketään, joka olisi vakituisessa työsuhteessa. Anteeksi, taitaa muuten olla, että yksi mun ystävä on oikein vakituisessa työsuhteessa. Sä oot loput tosiaan aina määräaikaisia tai tämmöisiä. Ja näin poispäin. Mä mietin sitä omaa työttömyyttä, että kun puhutaan, että niin kuin sä sanoit tossa, että ollaan laiskoja, niin ei se kyllä mitään herkkua ole niin kuin millä Kelan rahoilla elellä. Ja kun joku menee rikki, niin haet sossusta sitten rahaa, niin se ei ole mukavaa. Senkin olen joutunut kokemaan. Niin. Ja sitten kun ei sitä töitä ole ja meet työkkäriin, ei ole, ne antaa sulle sen, niin kuin tässä tuossa puhuitkin. Me käydään näitä samoja asioita, mutta mä olen niin kuin nähnyt nämä jo. Että sitten sun pitää niin kuin harjoittelemaan jonnekin. Sä et viihdy siellä. Jos sä lähdet sieltä pois, sun tulee karenssi. Sitten sulla on vielä tiukempaa sitten sen jälkeen. Sitten sä haet toiseen työharjoittelupaikkaan, mistä sä et välttämättä tykkää, ne lupaa sun siellä työharjoittelussa, että hei, että jos sä teet nämä hommat täällä hyvin, niin sä pääset meiltään töihin, et jää nyt vielä vähän pidemmäksi aikaa harjoittelemaan. Sitten sä oot se 4 kuukautta siellä, sitten ne sanoo, hei, ei meillä oikein nyt mene yhteen nämä meidän hommat, että ei me voida ottaa sua nyt sit töihin. Sitten ne heittää sun siellä pihalle, sä saat taas karenssi. Ja sitten kun sä menet se liikkeen ohi tuossa 2 kuukauden päästä, siellä on taas joku uusi Esa harjoittelemassa. Että tämmöistä se on. Miss Markus Toino, niin onko sä ollut harjoittelussa ikinä? Joo, mähän olen ollut monet kerrat. Mä oon käynyt kaikki PAKK, eli nykyisen Vinnovan. Kaikki mahdolliset kurssit, kaikki nämä hessukurssit, kaikki nämä näin täytät CV-si kurssit, näin haet. Ja kaikessa paras on ollut tämä elämänhallintakurssi. Ja sitten mä olen ollut eri työharjoitteluissa totta kai. Monessa. Mähän olen juuri tämän työharjoittelun uhri, jos tämä aika rohkeasti sanottu. Ja täytyy sanoa, että en kyllä valittanut, koska se oli kaikista helpoin tyyli päästä töihin, koska niin tuntui, että niitä paikkoja oli, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin niitä tuli sitten tehtyä, mutta se vaan, kun niissä ei ollut hirveästi mikään tulevaisuus, sä aina tiesit, että no mä olen nyt siinä sitten 4 kuukautta, mä saan kenkää, ja mä en pääs siitä niin kuin mihinkään, mutta sitten sitä aina yritti tehdä, niin kuin sillä nuoruuden innolla sitä yritti tehdä, niin kuin kattokaa, mä olen hyvä työntekijä, ja tuo, mutta ei se sit poikinut, että työkkäristä mulla jäi sellainen tämmönen vähän, että mä en ole ikinäkään saanut työpaikkaa työn välityksestä. Mä oon saanut parhaimmat työpaikat, kun mä olen kävellyt työpaikalle, ottanut hatun pois päästä ja sanonut, että hei, olisiko teillä työtä tällaiselle miehelle, niin tällä mä oon saanut kaikki mun pisimmät
nämä mun työjaksoni mä olen saanut näin. Mutta ikinäkään mä en ole saanut työkkärin kautta. Ja tuo liittoihin mä olen kuulunut. Ja tuo, no, niin kuin säkin sanoit, että siitä ei sitten sen enempää. Ei, mun täytyy sanoa, että mulla ei mitään pahaa sanottavaa. Mä olen kuulunut Metalliliittoon ja PAMiin, niin mulla ei ole sillä pahaa kokemus. Toisilla on jotain, mutta mulla ei ollut, niin mun on vaikea siihen sit ottaa kantaa sen enempää. Ja toi, mitä matalapalkka töihin tulee, niin se on vähän semmoista, että kun mä olin töissä, niin mullahan, koska mä olen eläkkeellä, työkyvyttömyyseläkkeellä, ja sen päällehän saa tehdä toi niin kuin työtä. Ja sä saat sit periä sen tietyn summan. Ja mä ajattelin, että tämähän on tosi hieno, että kun on kireetä, niin mä voin tehdä sen päälle. Ei se ollut hienoa. Ei se ollut yhtään hienoa, koska mun veroprosenttini oli melkein kaksinkertainen verrattu normaaliin työntekijään. Ja koska paikallinen sopiminen, niin periaatteessa mä sain saman, minkä sai siivoo. Itse asiassa mä sain vähemmän kuin paikallinen siivooja. Ja mä tein kahden äijän hommat ja mulla oli paljon raskaampaa. Niin, ja siitä sit kato miinus verot ja sit miinus kaikki tämmöset pensat ja tämmöset, niin se oli aika... Mä voin sanoa, että ihan hirveästi ei hymyilyttänyt se summa, mikä käteen jäi. Ja tälläin. Se oli niinku, ja tästä mä voisin jatkaa enemmänkin, mutta se ei kuulu tähän meidän tähän aiheeseen yhtään. Ja niin kuin sä sanoit, niin mä oon huomannut kanssa, että vielä tuossa 90-luvulla, 2000-luvun alkupäässä, niin mulla oli kavereet kanssa, mitkä oli, niinku, niillä oli vakityö. Mutta tästä nyt, mitä pidemmälle ollaan menty, niin mulla on hyvin vähän enää semmosia, kenellä on vakituinen työ. Että mä tiedän pari kenellä, itse asiassa mä tiedän muuten vaan yhden kenellä on, mutta sekin on sillä, että se roikkuu niin kuin kynsin hampain siinä työssään kiinni sillä, että joka päivä hänellä on vähän semmoinen, että hei, tää voi olla mun viimeinen päiväni. Että ei ole tilauksia tai mitä muuta tämmöistä, että tulee kauhean niukasti ja sitten tää koronahomma ja nämä kaikki aiheutti sitten tietysti lisää tälle firmalle, missä hän on töissä, niin kaikkea hallaa, niin hänellä on ollut kans, varsinkin kun hän juuri otti jotain asuntolainaa ja tämmöstä näin, ja kaikki oli hyvin, kunnes tuli korona, ja sitten nyt hän yrittää selviytyä, ja mua vähän käy sääliksi tämä tilanne, koska ei se ole yhtään kiva, ei niinku mitenkään. Ja sit tosiaan, kun hallitus väittää hyvin pitkälti, että työttömät, me saamme liian isoja tukia, ja näin, minä sanon, että tämä on aivan puhdasta paskaa. Siis totta kai, joukossamme on sohvaperunoita, sosiaalin ja Kelan sponsoroimia sohvaperunoita, mitkä eivät halua lähteä tekemään mitään. Tämä on ihan täysin fakta, että en mä voi sanoa, että kaikki työttömät ollaan niin kuin sisäisesti aktiivisia ja niin edelleen. Mutta mä voin sanoa, että se aktiivisuus kuolee, kun sua pidetään yhteiskunnan syöpänä. Ensinnäkin ne Kela- ja sosiaalituet ei ole mun mielestäni mitään semmoiset, että nyt niin rakennetaan uima-allas, kun niistä annetaan semmoinen kuva, että ne on hirveän suuria, niin mielestäni ne eivät ole. Ja se, että kun sä päivästä päivään taistelet jonkun Kelan kanssa tai tämmöisen, aina on uhka, että jos nyt jotain tulee, niin sä joudut maksaa ne tuet takaisin palkasta, joka ei välttämättä tule siinä kuussa, mutta Kela suuressa viisaudessaan on päättänyt, että nyt ne täytyy sitten maksaa sinä ja sinä päivänä takaisin, ihan sama saksaa palkkaa vai ei. Sitten se on hauskaa, kaikki nämä paperihommat, ne on niin, tämä byrokratia on niin jäykkää, se ei ole mitään hauskaa. Sitten jos sun tulot ylittyy eurolla, niin sä et saa. Mulla on mustaa valkoisella, kun mun tulot on ylittynyt eurolla, niin ei voitu. Ei kuunneltu maalaisjärkeä eikä mitään, vaan koska se ylittyi eurolla, niin ei tukia, ei voida koskaan. Ja mä yritin virkailijan kanssa, että hei, jotain niin kuin siis euro, niin ei, kun säännöt sanoo, että jos se on 39 ja sitten se meneekin toi 40, niin ei voi katsoa tällaista. Niin ei ole helppoa olla työtön, eikä ole niin kuin helppoa olla niin kuin ylipäätänsä köyhä tässä maassa, vaikka siitä annetaan sellainen kuva.
sä voit jatkaa tästä. Joo, siis joo, kyllä. Mä toin noihin tähän matalapalkkatyöhön. Mä oon miettinyt sitä monta kertaa, että kun meillä on semmosia, on yrityksiä, joilla olisi tarjota vain vähän työtä, eli noin se 500-600 euroa kuukaudessa. Ja meillä on paljon työttömiä, sanon jos mä oon väärässä. Niin toi, minkä takia sitä ei voi hioa siten, että nostettaisiin sitä rajaa ennen kuin se rupeaa niin kuin vaikuttaa näihin asumislisiin tai ihan mihin vaan muuhun Kelan etuuteen. Eli työtön voi sen työttömyys tämän rahan päälle tienata joku, mikä olisi hyvä summa. Se sama, mikä vaikka se, mikä on 600-700 euroa. Niin esimerkiksi. Silloin, niin me voitaisiin niin kuin näillä me saataisiin vähän lisää tätä työvoimaa ja ostovoimaa ja liikkuvuutta Suomeen. Vai onks mä, mitä mieltä sä olet? Niin, ja sit katsoko ongelma on myöskin se tämmönen, tai yksi näistä ongelmista, anteeksi, niin on myöskin se, kun työnantajat ei välillä, siis tää ei koske kaikkia, mä nyt pahoittelen, että mä yleistän tätä nyt hirveästi, tää ei koske kaikkia, mutta tää on nyt yleinen ongelma, että ei enää kouluteta, ei kouluteta, eikä mitään, että hei, tuu meille töihin, me näytetään sulle homma, ja sit taas niin kuin mennään. Koska tämähän nyt, tämä niin kuin pistäisi kynnys paljon enemmän niin kuin alemmas, että kun sä tuut töihin, niin joku näyttää sun siinä sillä lailla, että no tietysti mä tiedän, että se on aika raskasta nyt jäädä vahtimaan jotain työntekijää sen 24-7, mutta sillä lailla, että täytyy, että ymmärrätkö mitä mä haen tällä? Joo, kyllä mä ymmärrän, joo. Kun ei ole niin kuin, esimerkiksi, mä olen muutamaa työtä kattonut, niin välillä ne vaatimukset on semmoiset, että ei juman kautta, täytyy olla alle 20 ja 10 vuotta kokemusta ja 4-5 tutkintoa ennen kuin sä pääset siihen firmaan. Sä oot, mimmonen ihminen sinne niin kuin menee töihin? Joo, et ei semmoisia niin kuin olekaan. Et jos meillä olisi, niin kuin sit on ongelma myöskin se, että hanttihommia ei ole. Koska, ei ole enää. Ja tämä on siis ihan... Joo, tämä on ihan normaalia ihmiskunnan kehitystä, koska aina kun me kun elämä digitalisoituu ja tulee kaikkia tämmöisiä, niin kuin esimerkiksi että liukuhihnallakin, niin kuin vaikka esimerkiksi robotit hitsaa ja niin edelleen, niin ei tarvita hitsareita. Tässä on se ongelma. Ongelma on se, että työpaikkoja häviää vähän niin kuin sen normaalin kehityksen myötä. Ei ole enää, ei ole sillä lailla, että tarvitaan nyt jotain... Mitä mä sanoisin? Jotain hissipoikaa painamaan nappia. Hissi menee itsellään. Ei ole enää niin kuin, huoltoasemilla, ei tarvi olla mitään tämmöisiä niin kuin, apumiehiä tai mitä näitä sitten tämmöisiä on, niin ei ole enää. Koska niin kuin tämän normaalin tämmöisen kehityksen kautta niin katoaa työpaikkoja. Ja sitten kun näitä tuntuu, että näitä työpaikkoja ei osata oikein niin kuin, tehdä lisää, Joo, se on kans yksi. Niin. Mulla vähän haluaisin vielä tähän, kun puhuttiin tästä työkkäristä, niin liittyy käytännössä tuohon työn välitykseen, eli näihin henkilöstövälitysfirmoihin. Ja mä en sano mitään firmojen nimiä, että varmasti kaikki ymmärtää, että mä en halua. Olen kuullut juttua ja aika luotettavalta taholta, että nämä työn tämmöiset... henkilöstövälityspalvelut, kun sä meet sinne, sä haet sen kautta duunia, sut ajetaan sitten tuonnekin töihin, sä oot siellä se, sulla on tehty määräaikainen työsopimus, mutta jos toi noin, niin siellä työpaikalla sitten pomo ei tykkää susta, vaikka että se vaan ei tykkää susta syystä X, niin se voi sanoa, että nyt ei meillä intressit niin kuin kohtaa ja hänen ei tarvitse ottaa sinua sinne enää töihin ja hän ei saa mitään sanktiota. Lisäksi on kuullut, että näille, ketkä tulee näiden välitysfirmojen kautta, niin niille ei tarvitse maksaa mitään täysin lisiä ja kaikkea tämmöisiä. Joo. No, että näet, niiden kanssa kannattaa myös varmaan olla vähän niin kuin varovainen. Mutta kyllä oikeasti, mut mä oon huomannut sen, että et vielä tänä päivänäkin sä voit päästä suhteella töihin. Joissakin tapauksissa
pienillä paikkakunnilla, niin kuin vaikka ei sano nyt suoraan, vaikka niin kuin Huittisissa, niin se työntekijä otetaan omasta kaupungista. Jos olet muuttanut toiselta paikkakunnalta, niin et pääse töihin, ne ottaa se työntekijänsä vaikka Suolta, mutta itse et pääse. Ja siellä on se tämmöinen, että niin naapurin setä on siinä mukavasti ollut, niin otetaan se vaikka meille hommiin, ennen kuin sä pääset. Te käytän tosiaan tämä. Joo. Ja niin. Se on just niin kuin tämmöistä, että kun se on niin kuin, mä oon pitänyt tätä konseptia niin hauskana, että työttömyys on niin kuin ihmisen vika, ei se ole. Vaan se on työnantajien vika, koska tässä nyt niin kuin, työntekijät ja työnantajat ei nyt kohtaa. Et mä niin kuin ihmettelen sitä, että minkä takia se työntekijä, tai kyllä mä se ymmärrän, minkä takia se on niin paha sana siellä, koska kulunkin. Siis totta kai siis suomalaisesta työntekijästä on ihan jumalattomat kulut, ja työntekijästä noin niin yleisesti, niin mä ymmärrän sen, ja sit totta kai... No ei kyllä sit kohtaa, jos niin. Se on kumma homma. Ja toi, sit niinku tällä, että mua niinku, tää on niinku niin, sanotaan suoraan, tämä on niin perseestä, että on. Kun tuo hallitus haukkuu meitä työttömiä, ja sit niinku se, että ei se ole meidän kaikkien vika, siis mä tiedän ihmisiä, jotka on sellaista, että ne hakee aktiivisesti, ja jossain vaiheessa ne ei enää jaksa hakea, koska se on ruvennut masentamaan. Ne on jäänyt siihen, että no, ne tappelee sen tukien kanssa, ne yrittää, mutta et sä saa mistään, niin se rupeaa, sitten tehdään tämmöisiä kaikkia, kun ollaan, että jo, kaikki työttömät, ne on laiskoja, paskoja, niin sitten tehdään jotain tämmöisiä aktiivimalleja, mitkä nyt ei ainakaan auta asiaa. Se, kyllä mä tiedän taas, että tälläkin niin kun yritetään aktivoida sitä sohvaperunaa, mutta semmoinen ihminen, kenellä oikeasti, sanotaan, että sillä on vaikka ulosotossa kaikki mahdollinen ja niin edelleen, niin ei sitä kiinnosta, jos se saa sen, jos sille lyödään se karenssi. Ne on tottunut siihen, ne on siellä pohjalla, ei niitä kiinnosta enää, jos ne saa vähän karenssia jostain aktiivimallista. Mutta se just, että kun tämä osuisi niihin, mutta tämä osuu kaikkiin. Että tässä on niinku yleistetty todella paljon, ja mua niinku suututtaa, mua niinku harmittaa se, että kun sä näet tätä, niinku, tätä ahdistusta, sä näet sen ihmisissä. Mä oon tavannut ihmisiä, mä oon niinku nähnyt, kuinka paljon se, niinku, se ettei se työttömyys ole kivaa. Ei se tukien kanssa oleminen ole kivaa. Ei ne ole niin isoja, mitä niinku annetaan ymmärtää. Ja sitten niinku, tämä, että mikä mua on ainottanut päähän, kun sanotaan, että sun tuloja katsotaan, niin oliko se nyt Kela, kun huomioitte tulot kaikki ennen veroja sun muita? Kyllä. Niin mä en ymmärrä, mitä helkkarin järkeä siinä on, että sun tulos katsotaan ennen, koska sit niitten verojen jälkeen, niin se on varmaan lähemmäksi puolet pois siitä luvusta. Niin he niinku katsoo, että sä saat näin paljon rahaa, mä joskus tappelin tästä ja kysyin, mikä tässä on, niin joo, me katsotaan täältä. Tämä on myöskin sama juttu kuin, no en ota sitä tähän, koska me mennään sit muuten raiteilta pois, jos se ei kuulu tähän, mut mulla on tämmöistä kokemusta näistä heidän, mitä he huomioi ja niin edelleen, niin pistää vaan niinku hiileksi koko asia. Joo. No mitäs meillä olisi sitten vielä tähän työttömyyteen liittyviä juttuja? Mä just mietin, että tuntui niinku, että mä annoin kaikkeen jo. Tämä oikeasti niinku... Joo, aika lailla kyllä itseään. Joo, mä jatko. Joo, kerro ihmeestä. Sitten niinku esimerkiksi tämmöinen tämä... Mä oon niinku yrittänyt katsoa ja mä toivon, siis mä en nyt ota kenenkään puolueen puolta, koska musta tuntuu, että kaikilla niillä on joku paska jossain, mikä ei niinku auta yhtään. Mutta sitten taas täytyy tätä työllisyysasiaa tätäkin ajatella, että
jokainen, nämä nykyhallitukset, niin näähän on perinnyt ongelmat. Ja se, että se ongelman ratkaiseminen vaatii semmoisia toimia, mitä mun mielestä ei löydy, eikä pystytä tekemään, koska se on poliittinen itsemurha ja uran loppu, jos joudutaan tekemään kauheita käänteitä, niin sieltä tulee kaikki niska ja bla bla bla. Mutta mä niin kuin seurasin tätä hyvin, kun oli taas näitä budjettiriihiä ja näitä, ja sitten siellä oli, että näillä me saadaan niin kuin työllisyys ja työttömät ja tällä ja helpotetaan ihmisten elämää. Sitten siellä oli tämä, oliko se kodinhoitotuki? Ja sitä kato pistettiin, että nyt se, kun se niin kuin tässä näin, niin ihmisten elämä helpottuu. Joo, ei se muuta, mutta toi esimerkiksi mä en ole oikeutettu mihinkään tämmöiseen, eikä vaimo ole oikeutettu tämmöiseen. Meille ei, niin kuin, mä en muista mikä siinä oli, että meillä ei vaan niin kuin riitä rahkeet, niin me ei päästä sen piiriin mitenkään. Niin mun mielestä tämäkin, tämä on taas tämmöistä niin kuin pyörittämistä. Et tuntuu niin kuin, että niin kuin hallitus vaan pyörittelee tämmöisiä kaikki asioita, mutta mitään niin kuin konkreettista ei sanota. Että niin kuin miten? Että helppo on sanoa, että joo, me nyt pistetään, mä nyt otan tämän vihreän linjan tähän, me nyt pistetään tämä vihreä linja, mikä luo 40 000 työpaikkaa. Sä oot, okei, miten? Mitkä ovat ne työpaikat? Mistä ne tulee? Koska tällä mantralla, niin mäkin voin sanoa, että hei, Marko, mä menen tosta nyt hitsaamaan volkkarin, se luo nyt sitten ainakin 2 työpaikkaa maahan. Mutta en mä niinku selitä asiaa, miten. Mistä ne tulee. Et mun mielestä tää on, niinku, tää on tämmöstä, niinku ollut pidemmän aikaa tämmöstä niinku sanojen helinää, että niinku, et mistä nämä tulee nämä kaikki. Että tuleeko ne sinne niinku hallintopuolelle tai jotain, vai onko tää taas joku 300 000 uutta puhelinmyyjän paikkaa. Jee. Voitte sanoa te kuulijat ja sinäkin, jos olen täysin väärässä, että kun nyt tuossa oli juttu, että pitäisi ottaa Suomeen lisää, kuulokko siinä oli vaan, että lisätä työperäistä maahanmuuttoa meille Suomeen, että se luo meille lisää työpaikkoja. Eikö näin ole sanottu? Joo. Okei, no niin, mutta mä en tiedä, millaisella aikatähtäimellä se luo niitä lisää työpaikkoja, vai mä en tiedä, mikä meillä mahtoo työttömiä lukumäärä tällä hetkellä, olisiko se ollut 200 000 vai? Vissiin virallisesti, joo. Niin, että niin mä nyt vaan, että mä en halua uskoa, että nämä työperäisen maahanmuuton työntekijät tulisi näihin matalapalkkatyöpaikkoihin, eihän tule. Ei missään nimessä, ei. Eli jos ne menee sinne matalapalkkatyöpaikkoihin, niin entäs ne meidän omat työttömät, mihin ne sitten menee? No, tämä on mun mielestä niinku tosi, tämä on ollut tosi hauska toi niinku konsepti, että nämä numerot nyt, mä vedän tämän yhden numeron nyt ihan hatusta, ja nämä on vanhentuneita lukuja, mutta tästä tulee nyt se idea kumminkin julki. Eli mietitään, että jos meillä, ja nyt mun täytyy tähän nyt sitten kuulijoille pistää, että ei, mulla ei ole, siis me ei nyt pelata maahanmuuttokorttia tässä, vaan ei, me puhutaan työperäisestä maahanmuutosta. Niin, ja ylipäätänsä siitä, että kun, otetaan nyt tämä esimerkki tähän, eli mietitään nyt sitten, meillä on 200 000 työtöntä suomalaista täällä, mikä sitten käsittää myöskin nämä etniset ja kaiken, me, niin kuin kaikki suomalaiset, kaikki kenellä on suomalainen kansallisuus, otetaan nyt näin. Noniin. Meitä on täällä 200 000 työtöntä. Noniin. Meillä on 27 000 avointa työpaikkaa mollin mukaan siis. 27 000 miinussi, kaikki tämmöiset matalapalkkatyöt ja niin edelleen, niin mitä mä silloin joskus laskin, niin niitä jäi joku, sanotaan, ja jos otetaan nämä kirotut vuokratyöpaikat ja nämä,
niin eihän niitä sitten ollutkaan enää kuin joku 7000 tai jotain. Mutta mennään nyt sillä, että me 27 000 avoin työpaikkaa ja 200 000 työtöntä. No niin. Koska meillä on 200 000 työtöntä ja 27 000 avointa työpaikkaa, miksi meidän täytyy tuoda työvoimaa muualta, että me voidaan paikata tota työttömyyttä? Miksi me ei voida käyttää? Siis ihan niin peruslogiikka opilla, niin pitäisi se ymmärtää. Tai siis, tämä ei ole vaan yksinomaan mun mielipide, että me nyt ei välttämättä kyllä tarvita näihin 20 000 apua muualta, jos meillä on 200 000 työntekijää. Tai nimenomaan. Työtä. Niin, että kyllä niissä varmaan jo joku pääsee tekemään hommaa. Kun ja, antaa vähän rahaa, niin kyllä menee tekemään. Ja tämäkin on niinku just semmoista, että kun mä tiedän, että meillä on ammattilaisia. Meillä on kaiken näköisiä, meillä on kaiken näköisiä ammattilaisia. Mutta kun ne ei kohtaa sen työnantajan kanssa, niin mä niinku ihmettelen, että okei, jos meillä on tossa nyt, meillä on, mä otan nyt taas tää Sanna sairaanhoitaja, niin meillä on niitä tosa. Niin miksi me tuodaan niitä, miksi me vaan palkat näitä, niinku näitä? Miksi me täytyy ottaa sieltä lisää, kun siinä käsin, että meillä on nyt sitten se 200, sanotaan, että me otetaan se 27 000 tämän paikkaamaan, se jokaisen työ tällä, että me saadaan 100-prosenttinen kuule työllisyys. Noni. Mutta meillä on edelleen se 200 työtöntä. Ja mitä tapahtuu, kun me otetaan se 27 000? No siellä käy sillä lailla, kun Suomessa yleisesti käy, että siellä tulee, sanotaan, että otetaan tämmöinen vaikka rohkea, sanotaan vaikka, että 27 000, sanotaan vaikka, että 20 000 jää suoraan niin kuin töihin, noin niin kuin esimerkiksi. Joo. Ja sitten käykin sillä, että se 7 000 tuleekin joku tämmöinen korona tai joku muu tämmöinen, niin ne jääkin työttömäksi. Sitten meillä on, sen jälkeen meillä on 207 000 toi työtöntä. No sit ei mitään, me otetaan taas semmonen 10 000 tän tekemään, hoitamaan katoa työllisyyttä. No niistä puolet jää töihin, puolisi käy vähän huonosti. No sitähän meillä on taas vaan lisää työttömiä. Niin tää on niin ihmeellinen laskukaava, että mä en ymmärrä. Siis kyllä mä ymmärrän sen, että okei, että me nyt otetaan tänne ja autetaan ihmisiä ja tällä ja näin, niin kun siellä totta kai lähimmäisen auttaminen pitäisi olla meissä kaikissa ihmisissä, mutta se, että tämä on niin, kuin niin ihmeellinen laskutoimitus, että mä en niin kuin ymmärrä, että kun ei kumminkin, jos me otetaan tänne tai päästetään, niin ei se tarkoita, että heillä on täällä 100-prosenttisen varmasti toi, tai siis jos on, niin siinä on aina se uhka, että hekin jää työttömäksi. Niin heistä kyllä tulee vaan niinku sen pakan päälle lisää niinku sitä työttömyyttä. Ja varsinkin kun täällä, kun sanotaan, että on ilo ja hauskuus investoida Suomeen ja se kannattaa, niin tätä mäkin nauroin. Sä oot ajanut, minkä takia Neste siirsi sitten jonnekin, mihin helvetin Indonesiaan vai minne se vei? Sen biotehtaansa, sillä lailla, että okei, että jos Nesteelle tuli oikeasti, Nesteelle tuli halvemmaksi logistiikan ja kaiken puolesta, niin halvemmaksi viedä ulkomaille tehdä, saatika tehdä kotimaassa. Niin mun mielestä tässä kohtaa pitäisi niin kuin hallituksen ja kaikkien herätä, että hetkinen, nyt on jotain pielessä. Kun Nestekin, jos ei kuulijat tiedä tätä, niin Nestekin myy. Se myy suurimman, se mitä täällä ei, kun meillä on se, että se tietty määrä polttoainetta tänne Suomeen, niin ei Neste myy kaikkea täällä. Sehän myy, se rajaa sen, esimerkiksi biodieselin, se rajaa sen kuulemma tonne jonnekin Kaliforniaan ja myy sen siellä. Mieti. Siis täällä pitäisi porukkaa ajaa puhtaasti, mutta tulee halvemmaksi myydä se puhdas tavara, niin jenkeille. Tää on niinku, ja siellä kumminkin niinku hinta on eri
kuin täällä, ja sitten siellä kumminkin myydään niin kuin kalloonana eikä litran, niin tämä on niin kuin, nämä on niin ihmeellisiä juttuja. Ja se, että täällä on niin kalliit verot, täällä on kallis logistiikka, neste kun toi postin nämä jutut ei toimi, se on vähän niin kuin junan vessa, ja postittaminen on itse asiassa helvekon kallista. Semmoisena hyvänä esimerkkinä tuossa juttelin erään miehen kanssa, niin sanoi, että hän lähetti varaosan Saksaan, niin se maksoi jotain tyyliin 50, olisiko se ollut ylikki. Ja sitten, kun, niin kuin hän sanoi se näin hienosti, että kun France lähetti, tai French, millä hän se sanoi sen saksalaisen nimen, mä en osaa näitä yhtään, niin kumminkin saksalainen lähetti sen takaisin Suomeen, niin ensinnäkin se tuli nopeammin, kunnes se pääsi Suomen puolelle, ja se maksoi hänelle 25 euroa sieltä Saksasta tänne päin, mutta täältä sinne päin oli ollut paljon kalliimpaa. Niin ei Suomeen ole hieno investoida. Sitten kun täällä on just näitä kaikkia, että se, että sä joudut maksamaan, vaikka sulla ei olisi tuloja, ja se, että mitä mä oon mun kertaan meinannut, että mä pistäisin toiminimen. Mutta sanotaan näin, että siis mä en halua yrittää, koska siinä on niin isot riskit. Siis ainahan on riski, kun sä rupeat yrittämään, totta kai. Mutta jos joku menee pieleen, niin siinä menee sit kaikki. Ei siinä ole niinku mitään semmoista, että sä putoat nyt tästä jollekin sosiaalirahalle tai työttömyyskorvaukselle tai jotenkin. Ei, sä putoat ihan täysin alas. Ja se, että mä heitän pallon taas sulle, koska mä rupean taas sekoamaan mun sanoissani, niin paljon kohisee. Joo, mä tiedän, että nyt mä joudutaan siihen saunavaiheeseen pikkuhiljaa. Sun puheessa kuuluu jo sellainen pieni kiukku sieltä takaa. Ja itselläkin tää on semmoinen aika arka aihe, koska jos me jotakin vihaan, niin se on epäoikeudenmukaisuus, kyllä. Olipa sinun hankala sana, mitä mulla tapahtuu tää? Okei. Mutta joka tapauksessa, mennään sille, niin mulla tulee oikeasti hiki. Mä en vaan voi sietää tätä. No, yritetään pysyä aiheessa nyt. Mutta mulla ei oikeastaan ole tähän työttömyyteen nyt enempää sanottavaa, että muuta, että jos siellä täällä kuulijoissa on työttömiä, niin jos mä annan tämmöisen hallituksen mukaisen neuvon, millä sä voit parantaa sun omaa rahatilannetta, niin mene töihin. Kyllä, se on tosi helppoa. Se on helppoa, mene töihin. Ja sekin on hauskaa, että kun lukee välillä, niin on oikeasti semmoisia ihmisiä, mitkä ei päivääkään ollut työttömänä, ja mitkä on löytänyt sitä aina, kun ne on hakenut. Sitten on näitä, kuten esimerkiksi minä, mikä on täyttänyt CV-tä tyyliin joku 120, mistä on kolmeen vastattu. Mun kuulokkeet tippuu äskettäin lattialta, tosti se ei rysäyttänyt tuo mikrofoni äänet mitenkään kauhean ihmeellisesti. Niin esimerkiksi niin kun mä en ole saanut, jos mä oon pistänyt ihan älyttömästi, niin mä oon saanut niin kun vastauksia. Sitten on ollut just semmosia. Mulla on jäänyt mieleen tämmöisiä kokemuksia, että kun minä menin yhteen työhaastatteluun, muistan, mä seisoin tässä firman aulassa, ja oli sitten sovittu, mä olin hiukan etuajas. Totta kai, näyttää fiksulta, ja tällainen näin, ja olin siellä sitten asiallisesti odotin, ja mä olin siinä noin puolisen tuntia ainakin, siinä kävi yksi työntekijä katsomassa, että oleks mä siinä vielä, mä ajattelin, että kun sovittiin, niin minä olen täällä. Noniin. Sitten siihen tuli tämä päällikkö, mä esittelin itteni, ojensin kättäni, ja hän vaan totesi, että seuraa minua. Mä ajattelin, että okei, hän ei ole kättelevää tyyppiä, ei siinä mitään, jatkoin matkaani. Hänen tässä toimistollaan, niin hän kääntyi yhtäkkiä 360 ympäri, enemmän siinä oli astiita kyllä, kumminkin hän kääntyi ovella ympäri ja totesi, että paikka on jo täytetty. Meinasin sanoa, että tuskin on täytetty. Ja se oli hyvä, se paikka oli auki, niin se oli toista kuukautta siitä, kun hän sanoi minulle, että paikka on täytetty. En tiedä mikä oli, olin asiallinen,
olin siististi pukeutunut, en tiedä mikä siinä sitten oli, että hän nyt sitten vaan yhtäkkiä päätti, että joo, että tämä kaveri ei kyllä tänne tule. Toinen oli tällainen, kun minä kävin, oli ilmoitus, että hitsaripaikka. Ei tarvita työkokemusta, ei mitään. No, minä menen paikan päälle ja mulle ruvetaan esittelemään, että joo, mitä sä tiedät näiden laitteiden hydrauliikasta? Mä sanoin, että minä en tiedä mitään, minä tulin tänne hitsaamaan, että olen hitsaripaikkaa hakenut. Tämä työnantaja sitten vaan esittelee mulle näitä hydrauliikkajuttuja ja kaikki semmoisia, mistä mulla ei oikeasti ollut mitään niin kuin ammattitaitoa, ei tietoa. Ja tätä ei siis ollut sillä, että mulla olisi opetettu homma, vaan mulla täytyy olla se valmis tieto. Ja hän sitten sanoi, että miltä tämä kuulostaa. No minä sitten ilmoitin hyvin reilusti, että minulla ei ole tähän koulutusta. Minä en tiedä näistä hydrauliikkajutuista yhtään mitään. Että minä vastasin teidän hakemukseenne, mikä koski hitsarin paikkaa. Tässä kohtaa hän toivotti minulle hyvää päivänjatkoa ja palataan uudelleen asiaan. No sen nyt tietää, että kun sulle sanotaan tällä ja tämä soppa on tällainen, niin eihän sieltä nyt koskaan mitään tullut ja niin edelleen. Joo, mä sen verran mä haluan myös tähän työhakuprosessiin vielä kanssa, että tämä ei ole tapahtunut mulle, tämä on tapahtunut eräälle läheiselle henkilölle. Hän haki, no en mä saa sitä työpaikkaa, mutta ihan tämmöinen arkinen työpaikka, ei ole mikään erikoinen, ihan arkinen työpaikka on siis kyseessä. Niin hän haki työpaikkaan, sitten hän tuli sähköposti, tämmöinen sähköpostihaastattelu ensin, sitten hän pyydettiin ryhmähaastatteluun, vai se ensin yksilöhaastattelu, jo ensin yksilöhaastattelu, sähköposti, yksilö, ryhmähaastattelu. Ryhmähaastattelusta valittiin 5. Ja sitten oli vielä tämmönen, sitten oli joku videohaastattelu vielä sitten sen jälkeen. Ja sitten oli, sitten oli erikseen vielä niin kuin tämä työnottajahaastattelu vielä sitten siellä päälle. Sitten pääsi niin kuin vähän tekemään rahaa töihin. Yksinkertaista. Todella. Joo, siis tämä ei ole mikään vitsi. Joo, ja sitten oli ensinnäkin, muistaakseni, että nyt puhutaan, mä en voi sanoa, mutta tämä on täysin normaali työpaikka. Ei ole mikään astronomi tai mihinkään yliopistoon opettaja. Ei, aivan normaali työpaikka. Mitä sä näet jumalauta päivittäin? Niin. Semmoinen työpaikka siis oli tässä kyseessä. Niin. Et mä olen itse elänyt sen ajan, kun jos on halunnut päästä niinku viikoksi hommiin, niin mä olen mennyt ottanut laki pois päästä, että hei, tarttis vähän rahaa, että pääsisikö tän niinku vähäksi aikaa. Juu, tuu vaan, sä oot ihan luotettava oloni tyyppi, että tuu huomen 5:00, näkyy. Joo, ja se on just, että tämmöistä ei ole enää. Ja niin kuin mä sanoin, että ei opeteta enää, ei mitään. Et tässäkin sanotaan, että jos mulla olisi tässä se, sanotaan vaikka nyt, otetaan videoiden tekoyritys tai jotain. Videoiden tekoyritys, voi helkkari, kyllä hieno firma. Tulevaisuus aukeaa tästä. Matusvaren liikkuvat kuvat. Niin, just niin. Niin toi tämmönen tosi liikkuva kuva. Mutta tapauksessa mä ymmärrän, joo. Joo, mulla on tämmönen hieno kamera, tota rullataan tällä. Ei vittu. Ne. Kumminkin, olisi tämmönen, niin mä mietin, että jos nyt ei ajatella tosiaan näitä sillä lailla, niin ei mennä detaileihin, jos mietitään niin sitä, että millä mä haluaisin sen tehdä. Niin jos joku nyt tulisi, sä oot, hei, tarvitsä apumiestä? Ja tälläi, sä oot, joo. Ja mä näyttäisin hyvin yksinkertaisesti, koska se ei kumminkaan ole se, että jos sä näytät kaverille ja jos sillä yhtään on älliä, niin kuin jonkun asian, niin ei sun sitä tarvi jäädä vahtimaan. Tämmönen, mä olen joskus kuullut tämmösen, en kerro nyt sitten mene, mutta koska tiesin työni päättyvän,
niin olin pitämässä taukoa, ja tämä johtui siis siitä, että tällainen toinen kollega laiskotteli vähän. Mikä tarkoitti sitä, kun hän ei tehnyt työtään, niin mulla ei ollut työtä. Joten mä kirjaimesti seisoin tumput suorassa ja odotin, että hän tekee. No, tämä johtaja tuli sieltä sitten, hän huusi minulle, että tiedätkö sinä, mitä tämä maksaa firmalle? Ja mä en ole ikinäkään nähnyt niin hämmästynyttä ilmettä kuin sillä miehellä oli, kun mä vastasin, kyllä. Jokainen 5 minuuttia maksaa sen ja sen verran. Minä olen täällä töissä sen ja sen verran. Kun minä tuotan näitä tuotteita, sinä saat siitä sen ja sen verran. Eli mä voin tässä seisoa tumput suorana noin 50 minuuttia ennen kuin tulee tappiota firmalle. Ja mä teen tosiaan niin paljon hommia tässä, että mun laskelmien mukaan ja niin edelleen, niin sä olet edelleen voitolla, vaikka mä olisin tässä tunnin. Ja minä tulen jatkamaan työtäni heti, kun toi toinen torvi tosta lähtee tekemään sitä, mitä sen pitäisi tehdä. Joo. Oli hiljaisuus. Oli pieni hiljaisuus. Ja tuo. Mutta tosiaan en olisi varmaan näin rohkeasti viittinyt sanoa, mutta kun mä tiesin, että se tulee päättymään, niin ajattelin, että kyllä. Tänään mä sen sanon, jos jotain tulee. No mä sanon tähän loppuun vielä, yritän pitää tämän, kun me ollaan nyt rupateltu tässä 58 minuuttia. 46. Mun ystävä vaihtoi tuossa työpaikkaa, sen takia hän vaihtoi, kun hän sai potkut, koska firma myytiin, hän sai lähteä. Hän oli ollut siellä 13 vuotta, vai jopa 14 vuotta, kyllä. Hän vaihtoi työpaikkaa, niin missä hän oli ajanut trukkia se 14 vuotta. Ja hän meni uuteen työpaikkaan, niin hänet kysyttiin, että onko sinä trukkikortti? Mitä mun ystävä, ei, mun pitää trukkikorttia. Sitten se joutui koulutukseen, trukkikoulutukseen. Ja hän on siis meidän ikäinen tyyppi, tämmöinen keski-ikäinen, keskivartalolle lihava, vittuutunut mies. Anteeksi nyt, kun kirosin, mutta näin se menee. Ja hän oli niiden 17 kesästä Jannujen kanssa sitten siellä olemassa trukilla, pujottelemassa niitä palikoita siellä, että hän oli oikein iloinen. Sitten oli vielä samoin syssyyn huomannut semmoisen, että täällä mun ystävällä niin täytyy vähän päivittää näitä, niin kuin näitä kortteja. Elikkä tulityökortti, työturvallisuuskortti, koulutus. Sitten oli vielä joku ensiapukoulutus, kyllä. Ja tämä mun ystävä, ai että se oli onnellinen, kun hän pääsi näihin koulutuksiin. Onko sä itse joutunut tämmöisiin mukaviin koulutuksiin tai olemaan suorittamaan? Joo, mä ylpeänä työntekijänä for Mother Finland, niin ajattelin, että kyllä, Markus tästä menee ja kuule, hommaa trukkikortin, työturvallisuuskortin ja tulityökortin. Mä voin sanoa, että tulityökortista mulla ei jäänyt, siis se ei ollut muuta kuin, tässä on vaahtosammutin, tossa on liekki, sammuta. En tiedä, onko se tästä kehittynyt sen enempää, mutta sillä tavalla, että okei, mä olisin voinut tämän niin kuin tietää ihan muutenkin ilman, että siitä ei tarvi maksaa, ja se, että mä saan sen saatana muovilätkän taskuun. Työturvallisuus oli, työturvallisuuskurssi, ja tämä on sitten vaan mun mielipiteeni, siis jollekinhan tämä voi antaa kaikennäköistä insideria, ja vaikka mitä, että tämä on vaan mun mielipiteeni, muistakaa rakkaat kuuntelijat se. Mun mielestä silloinen työturvallisuuskoulutus oli pikemminkin, jos et tiedä mitä tarkoittaa maalaisjärki, niin nyt me näytämme sen sinulle. Eli, joo, se on nimenomaan näin. Eli jos aggregaatti on käynnissä, älä työnnä kieltäsi siihen. Joo. Suurin piirtein tämmönen. Meillä oli se, tämä ketä meillä veti tämän, kun mä suoritin tämmöisen työturvallisuuskorttikoulutuksen työni puolesta viimeksi 1,5 vuotta sitten, ja meitä oli aika iso ryhmä siinä, niin hän sanoi näin, että joo, että koe pidetään sitten, kun se koulutus kesti muistaakseni
onko se ollut 15 tuntia, jotain tätä luokkaa, mä en muista, hei, nyt tasatarkkaan, mutta hän sanoi sitten, joo, että koe pidetään sitten tämän kurssin päätteeksi, ja ne, jotka vastaa väärin ja ei pääs läpi, niin ne pääsee läpi. Niin, just näin. Niin, koska hän ei niin paskaakaan kiinnostanut se, että jos olet tyhmä, niin hän vaan päästään sut läpi. Niin. Mutta... Joo, koska ne kysymykset, tai siis mitä siellä opiskellaan, ne on juuri, niin kuin sä sanoit, just tota rataa. No, nimenomaan. Niin, mutta koska se koulutus täytyy olla... Ei, mutta tässähän on, voidaan alkaa kehittelemään tämmöisiä uusia kortteja, niin me saadaan lisää työpaikkoja. Siinä olisikin hyvä. Nimenomaan. Mutta... Niin. Näin kävelet kortti. Kyllä. Mielestäni sekin olisi hyvä. EU-direktiivien mukainen näin kävelet kortti. Kyllä. Ja näin hengität sisään kurssi. Ja sitten seuraavalla viikolla näin hengität ulos kurssi. Joo. Oi voi. Mutta me ollaan... Me ollaan jaariteltu tässä nyt 51 minuuttia ainakin ja... Joo. Ja toi, mä haluan kiittää kuuntelijoita. Mikäli teillä on jotain sanottavaa, te haluatte jotenkin ottaa meihin yhteyttä, te haluatte tähän työttömyyteen ja työllisyyteen jotain lisäystä, niin te voitte aina jättää meille sähköpostia terapiaelainpodcast@miukumaukuprotonmail.com. Tämä on niin jumalaton nimi helvetti, että se löytyy tuosta ruudulta ja se löytyy myöskin tuolta lisätiedoista, koska se oikeasti on hiukan iso. Sähköpostiosoite. Mua vähän kaduttaa, että mä tein sen tommoseksi, mutta se oli sillä hetkellä tosi hyvä idea. Ja... Olla vaan, se on hyvä. Joo, se on tosi hyvä. Ja me tullaan taas tapaamaan näkemään lauantaina. Me yritetään tehdä näitä joka lauantai. Joo. Uusilla aiheilla. Ja jos te jätätte kommenttia esimerkiksi sähköpostiin, jos te ette halua, että me luetaan se esimerkiksi lähetyksessä, niin ilmoittakaa se siinä. Ja te voitte jättää nimimerkin siihen alle, että kirjoitatte vaikka, että minä olen työtön, minä en tykkää siitä yhtään nimimerkillä, vaikka Jaska Joonas 69 tai jotain, ja me luemme sen sitten täällä. Ja ei pelkoa, me emme säilytä teidän mitään sähköpostiosoitteitanne eikä mitään, ja Proton meillä on vielä, se on sellainen sähköposti, että se ei ihan hirveästi ole se kaikkein turvattomin. Mutta minä kiitän seurastanne ja niin edelleen. Ja niin edelleen, toivottavasti hyvällä. Mutta kiitos myös täältä hetken, missä mä olen, makuuhuoneessa. Tää kuulostaa vähän perversiltä. Oikeastaan, ton voisi ehkä siirtää nyt pois. No joo, mutta no, tää on myös mun työtila. No toi kuulostaa vielä tyhmemmältä. Sä et. Tää ei lähde aukeeta juttu. No, mutta kiitoksia täältä asunnosta. Joo, tehdään näin. Tää kuulosti nyt paljon mukavammalta. Ei tule kenellekään mitään vääriä mielikuvia. Kiitoksia seurastanne.